kolibri. Lenteli. Jäätelökioskin. Ympärillä. Jonottajat. Häiriintyivät. Moisesta. Joten he soittivat hätäkeskukseen ja kertoivat, että kolibri häiritsi heitä. Poliisi saapui paikalle puolen tunnin kuluttua ja ampui ohi kolibrista. Luoti sinkoutui päin merikotkaa, joka rysähti jäätelökioskin katolle. Poliisi hätääntyi ja yritti pidättää jäätelökioskin myyjä. Myyjä kysyi, mitä minä muka olen tehnyt. Poliisi veti aseen esiin ja löi sillä myyjää päähän. Poliisit syyttivät myyjää luvattomasta uhanalaisen eläimen deletoinnista.